Kemin partion vuoro alkaa sydämen tykytyksiä aiheuttavalla tehtävällä. Mikä pommikeikka pukka. Joo. Liikennepysäytys on ollut ja siitä on poikinut sitten tämmösen rattijupumuskeikan ja siihen on tehty paikan etsintä ja löydetty sitten räjähteitä henkilöautostaan. Yleensä poliisilla on aina 247 jonkunnäköinen räjähdepartio tien päällä. Ja me satuttiin olemaan toinen näistä partiosta, kun ne oli aika luonnollista, että meille tulisi tehtävä sitten hoidettavaksi. Tulee kohta tuolta niin meidän semmonen pommikorrisen paikalle kasvella vähän. Haistelemaan ja merkkaamaan sitä. Siellä ehkä sitten ollaan vähän turvallisemmille vesillä. Toki on aina kun puhutaan räjähteestä, niin se voi olla katastrofikin pahimmillaan. Kemissä partio valmistautuu tutkimaan rattijuopon autosta löytyneitä räjähteitä. Paikalle päästömme niin tehtävä oli silloin, että Hakala alkoi eristää aluetta ja minun tehtäväksi jäi sitten tiedostella tämä itse kohde, eikä tämä auto tässä tapauksessa. Tein tämmöisen yleiskatsauksen siihen autoon ja jonka jälkeen sitten avaimilla saa auki sen tavaravukun, missä tämä ei pääty. Räjähdysaine oli. Siellä autossa oli pussi, missä oli tämmöistä epäiltyä räjähdysainetta ja myös tämmöinen mahdollinen sytyni siinä räjähteen ohessa. Totta kai se hieman kylmää aluksi meille, että mitä siinä voisi olla. Ja sen jälkeen me antiin tilanne seis ja pohdittiin lisää, että miten me jatketaan. Siellä on 3-4 pötkyä, sitten olisi granaatin sytyt. En ole ihan varma, että on sokkapaikalla vai ei. Siinä sitten tuli paikalle tämä toinen. Räjähteisiin erikoistunut partio, jonka kanssa pidettiin tämmöinen pieni briefinki. Me laitettiin pieni toimintasuunta, miten toimitaan sitten. Ja sen jälkeen toisella partio oli käynnössä tämmöinen räjähteisiin erikoistunut partiokoira, jonka avulla tehtiin sitten vähän tarkempi tiedostelu tähän autoon. Mitä tuota kylmässä, kun katsoi sitä puusta? Ei saata, niin kuin kraatin semmoinen sokka. Ei ole varmista ollenkaan paikalla. Se on niin kuin vapaana siinä. Ja siellä on 4 pötkylä. Onko ne, 3-4 pötkylä. Onko se lähellä sitä se sytyt? On, samassa puussa. Ei vittu. Me otan nuo lapset ja muut tuota pois samaan tien. Siinä tosiaan tehdään paikan päällä sitten ne arviot, että miten iso alue eristetään. Ja sitä mukaan ruvetaan sitten eristämään, kun selviää se. Mä haluaisin, että vaikka räjähteiden määrä. Aloitettiin siitä, että lähiessä etäisyydeltä sitten ruvetaan eristämään ja poistumaan paikalta ihmisiä. Aina kun puhutaan räjähteistä, jos niihin liittyy myös tämmöisiä sytyttimiä, niin kyllä puhutaan, että on vaarallinen tilanne. Tai niin sanottu vaativa tilanne. Kyseessä oli tämmönen, tai vaikutti ainakin, että oli itse yritetty vasta tämmönen jonkinnäköinen oma valmisteinen räjähdysaine setti, missä oli räjähdysaineet ja sytytin mukaan. Sitten tämä räjähteisiin erikoistunut koira tutki tämän auton ja merkkasi tämän auton tavarasäiliön sekä tämän auton oikeanpuoleisen etuoven. Mutta tätä etuovasta ei kuitenkaan löydetty mitään räjähteisiin viittaavaa, mutta voi olla kyllä mahdollista, että siellä on ollut jotain räjähdettä aikaisemmin. Siinä sitten sitä räjähdettä tutkittu me havaitsimme, että se oli sellainen suhteellisen turvallinen siirtää pois sitä paikan päältä, jonka jälkeen siirsimme sen tuonne turvallisempaan paikkaan aloittamaan myöhempää jatkohävitystä. Tässä tapauksessa tätä epäiltyä huumerattia epäiltiin tosiaan näistä rattijuopumuksista ja huumausaineen käyttörikoksesta ja räjähderikoksesta. Meidän tutkinnasta jatko asian selvittämistä ja me teemme asiasta rikosilmoituksen räjähderikoksesta. Tämä tyyppiset tehtävät on valitettava yleisiä, etenkin tällä meridopia-alueella. On ollut useita tapauksia vuosittain